terveisiä täältä Oulujärven rannalta. Mä oon Helo-Maria ja toimin projektipäällikkönä Tulevaisuuden maalaisjärki 2-hankkeessa. Tämän hankkeen taustalla on meidän aiemmat kierrokset Kainuun ja Vaalan alueella, jossa me kerättiin ideoita ja toiveita siitä, mitä se älykäs kylätoiminta voisi meillä päin olla. Sieltä nousi 2 pääaihetta, joita me nyt lähdetään konkreettisesti viemään eteenpäin 11 kumppanin kanssa. Ja nämä aiheet on elämyksellinen maaseutu ja liikkuvat palvelut. Ja jokainen meidän kumppanitaho suunnittelee omalle alueellensa liikkuvan palvelun toiminnan ja miettii, mikä sen palvelureitti on, missä se pysähtyy ja mitä palveluja se liikuttaa. Ja he myös konkreettisesti testaa sitä kuukauden ajan tila-autolla tämän toiminnan ja liikkuvuuden käytännössä olemista. Elämyksellisen maaseudun kohdalla jokainen kumppani toteuttaa myös omalle alueelleen heidän taustoistaan lähtevän elämyksellisen toiminnon. Se voi pohjata heidän historiaan, tarinoihin, ympäristöön. Se voi olla tapahtuma tai vaikkapa ympäristötaideteos. Monenlaisia asioita voi tämän myötä tulla. Jos tämä aihe tai nämä toimenpiteet kiinnostaa sinua, niin ota seurantaan meidän nettisivut, Oulujärvi Leaderin nettisivut sekä meidän somekanavat. Toivottavasti sä tuut mukaan seuraamaan meidän taivalta ja meidän upeiden aktiivisten kumppanien tekemisiä. Nähdään!